Oi Juma! Tää legendaarinen uijuma video palkittiin vuosien jälkeen. Mä tavoitin puhelimitse videon noin 15 vuotta sitten kuvanneen vaasalaisen Timi Järvikuonan, joka itse asiassa vahvisti, että videolla sanotaan voi Juma eikä uijuma. Järvikuona kävi vastaanottamassa videon saaman palkinnon kuvauspaikalla, jonne kiinnitettiin myös muistolaatta legendaarisesta videosta. Järvikuona oli arvionsa mukaan 3.-4. luokkalainen videon kuvatessaan ja kulki kavereineen videolla näkyvän Gervyn lammen ohi koulumatkoillaan. Yhdellä koulumatkalla kuvattu pelleilyvideo levisi ensin lähimmille kavereille puhelimesta toiseen Bluetoothin välityksellä ja myöhemmin joku lataa sen YouTubeen. Sieltä se lähti viraaliksi. Järvikuona kertoo, ettei uijuma videon saama suosio oikein tunnu miltään. Mähän sanon, että mä en vedä vittu enää kertaa! Vaasassa videon kaveriporukka kyllä tiedettiin, mutta muuten sillä ei ole Järvikuonan mukaan ollut vaikutusta elämään. Kunhan vähän nuorena hölmöiltiin, hän kommentoi vuosien jälkeen. Global Connectin ja tubettaja Roni Päkin järjestämään kilpailuun tuli yhteensä yli 600 ehdotusta, joista valituista 10 finalistista uijumavideo valittiin selväksi voittajaksi. Voi Juma! Voi Juma! Voi vittu! Kuka auttaa äkkiä nyt vittu! Voi Juma! Saatana vittu!